Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Me ollaan nyt menossa tonne Teijolle. Käydään Laviakalliolla ja sitten Nenustan nummella. Me ollaan siellä kerran aikaisemmin käyty, mutta me ajateltiin nyt kuvata tää vähän eri tavalla tää video, kun sulla on viimeksi. En mä tiedä millä tavalla eri tavalla, mutta että se nyt ei oo ihan taas kopioita sitä. Ja nyt on vähän ehkä erilainen ilma kuin sulla on viimeksi, että täällä on vähän sen näköistä, että alkaa sotaa. Niin sit se kans vähän rajoittaa sitä kuvaamista, että katsotaan mitä sit saadaan siitä aikaiseksi. Me tässä nyt mietitään, että otetaan me tätä isoa kameraa ollenkaan vai kuvataanko sitä puhelimella, mutta katsotaan. Mikä tästä jotain aikaiseksi saada. Joo. No täällä tosiaan on nyt aika harmaata. Et... vähän on sen näköistä tuolla ainakin tuolla päin just mihin ollaan menossa, että alkaisi sotaa, mutta katsotaan. Joo, tää Laviakallio oli semmonen niinku place, että sinne mennään lautan kanssa. Semmosella itse vedettävällä. Joo, eli siis järvi ylitetään niinku lautalla. Siinä ei oo kohden pitkä matkaa, siis parisataa metriä varmaan niinku sinne toiselle puolelle. Ja sit siitä jatketaan sit sitä luontopolkua pitkin. Ja sitten ajateltiin just yhdistää sit se toinen kierros siihen vielä perään. Se on kans kivan näköinen se. Siellä oli ne pitkät. Joo, se Nenustan nummi, se on siellä ihan vieressä. Joo, niin sit ei tuu, se on vähän lyhyt se pelkkä se Laviakallio. Niin... joo. Näitä luontovideot on aina niin mukava tehdä. Niin... ei oo kauheasti tänä kesää tullut tehtyä. Et... tässä on ollut niin huonot kelit. Et... niin, että kun oltiin pohjoisessakin, niin ei me saatu sieltä oikeastaan, kun se... yksi päivä oli ainoa, kun ei satanut silloin. Niin, ne, ei sinne saatiin... oikein sit viittinyt lähteä kuvailemaankaan. Et... joo. Et... pitäis olla joku GoPro, että pystyis kuvailemaan. Mm. Joo, nyt ollaan päästy pelipaikalle. Lähdetään pikkuhiljaa kiertelemään. Joo. Mä käyn aamutreenistä tää vetäminen. Jos tässä ei herää, niin ei missä. Joo, meidän piti siis eka vetää tää lautta tuolta toiselta puolelta tänne, koska se oli siellä, niin se oli jo ihan tarpeeksi rankkaa. No niin, nyt päästiin tänne toiselle puolelle ja sit lähdetään tosta tonne ylöspäin. No niin, me nyt tultiin pois tuolta toiselta puolelta ja lähdetään nyt sit sinne Nenustan nummella seuraavaksi. Jep. Mä sain itse asiassa tosi hyvän idean. Oltiin eilen mun äidin kanssa kirppistelää. Et mä tykkään käydä mun äidin kanssa paljon kirppiksillä ja sitten me käydään Jarin kanssa paljon kirppiksillä. Niin mä sain sellaisen idiksen, että vois tehdä sellaisia kirppislöytövideon. Niin kuin että mäkin tein eilen tosi paljon löytöi. Niin kuin että tässä näyttäis vaan ne. Että mitä löytyy ja sitten laittaisi summan siihen ja sitten lopuksi niinku laittaisi jonkun semmoisen niinku total summan ja sitten niinku vielä että mitä kaikkea tuli löydettyä, niin nekin olisi varmaan aika mielenkiintoisia. Mä luulen, että ihmiset katsoo paljon. Joo, mä ainakin olen tykännyt katsoa semmoisia, että mitä ihmiset olisivat löytäneet jostain halvalla, niin ne on aina tosi mielenkiintoisia, koska siellä on välillä oikeasti tosi hyvää tavaraa. Et... Joo, kyllä. Niin sellaiset olisi myös ihan kivoja, koska mä ainakin käyn tosi usein niinku kirppiksille. Ja siellä on niinku oikeasti siis semmoisia hyviä merkkivaatteitakin niin ihan muutamalla eurolla välillä niin, löytyy. Siis mulla on, mä en nyt kauheasti saattaa mun takkia, mutta mulla on tää tämmönen Puman urheilupaito. Niin tää on ihan kirppikseltä, mitä tää oli kuin 3 euroa. Siis nää maksaa normisti niin varmaan joku... voin väittää, että yli 30 euroa tällainen ihan pelkkä tekninen urheilupaito. Mm. Ja mä oon sit niitten vinylien metsästä ja siellä enemmän, että mä yritän niitä löytää sieltä. Niin semmonen oli suunnitelma. Kyllä. Katsotaan, jos voitaisiin esitellä vaikka niitä meidän löytöjä, niin mitä sieltä on sitten löytynyt. Niitä on paljon. No niin, nyt on päästy tänne Nenustan nummelle. Joo, me lähdetään nyt kiertää tää eri suuntaan kuin viimeksi, eli me mennään nyt tästä, mistä tultiin viimeksi pois. Ja tää kiertää sitten tosiaan tästä tän lenkin. Ja tänne olisi tietty päässyt tästä Laviakalliolta suoraankin, mutta... niin, mut me nyt edelleen yritetään päästä kuivana kotiin, niin tultiin autolla tähän parkkitetaan tästä sitten tätä reissua. Pieni oikaisu. Joo. No niin, mennäänkin. Mennä.
ruokatauko. No. Hyvä mustikka. No niin, mennään sitten. Ja hastan nää, kun puu kaatunut eteen. Me ollaan nyt kävelty 3,40 kilsaa, eli kohta 3,5 kilsaa. Niin tota, olikohan tätä mahtaa olla vielä jäljellä, en muista. En mäkään. Sit sen näkee. Joo, mä ostin tosiaan sen aktiivisuusrannekkeen tuossa joku aika sitten. Tää on tosi hauska, kun tästä pystyy kattoo niinku just, et paljonko on kävellyt ja sitten noit askeleet pystyy seuraamaan. Ja... sehän piirtää ihan niinku kartalle reitin, että mistä me kuljetaan. Joo, kyllä. Ja sit tässä on kaikki uneseurannat ja stressitason mittaus ja happisaturaation mittaus ja sittenhän saa hälytyksiä ja mitä muuta tässä oli. Tässä on taskulamppu myöskin. Sitä mä nyt pystyn näyttää, kun mulla on tää harjoitus täällä kesken, mutta kuitenkin. Tää on ihan kiva. Joo, on se ihan mukava seurata kaikkea dataa, mitä se ottaa. Jep. No täällä onkin vähän poltettu. Joo, eikö ajateltiin, että täällä on ollut oikein kunnon niinku... metsäpalo, mutta sitten olikin toi lappu tossa. Joo. Joo, mä ajattelinkin, että jos tää nyt olisi oikein metsäpalo ollut, kyllä ne olisi ehkä vähän pahemman näköisiä. Niin. Nyt nää on kuitenkin tolleen vaan vähän niinku mustia noin puut. Nyt ei oo enää kuin joku varmaan 600-700 metriä jäljellä. Ei oo alkanut onneksi satamaan. Taidettiin selvitä ihan kuivin nahoin. Hyvä niin. Jep. Katsotaan vaan, kun päästään autoon, niin alkaa sataa ihan täysin. Niin, ettei se sitten enää haittaa. Ei niin. No niin, me saatiin nyt kierrettyä tää reissu ja tultiin tähän autoon. Ja nyt sit alkoikin jo sataa, että... tää meni niinku just hyvin, että tää oli aivan nappia ajoitus. Joo. Mutta ei siinä mitään, mä lähdetään tästä kotiin päin ja tota... katsotaan sitten taas, mitä keksitään seuraavalla kerralla kuvattavaksi. Näitä on ihan hauskaa aina kuvata välillä, että joo. Mitä touhuilla. Yes. Mutta ei mitään, sanotaan heippa. Se on morjesta.